oikein hyvää huomenta kaikille. Kello on tosiaan vähän reipas 5 ja ollaan tosiaan täällä Vaasan lentokentällä lähdössä seuraavaksi kohti Helsinkiä ja sitten sieltä kohti Kööpenhaminaa ja Kopenhelliä. Tuun tosiaan koko reissun ajan hieman raportoimaan omasta matkastani. Ja kiitos Monster Energyn suuntaan, joka mahdollisti tämän reissun. Ja varmaan tulette myöskin sitten huomaamaan, että olen Monsterin matkassa niin sanotusti. Ja kaiken näköistä siistiä on luvassa. Tosiaan Kopenhellissähän tänä kesänä esiintyy muun muassa tällaiset pienet yhtyeet kuin Metallica, Judas Priest, Korn, Iron Maiden, Kiss, Mercyful Fate, muun muassa muutamia mainitakseni, niin katsotaan mitä kaikkea siistiä saadaan reissusta aikaiseksi, mutta hypätään seuraavaksi lentokoneeseen ja lähdetään kohti Kööpenhaminaa ja päivää numero 1 tänään tosiaan siellä Kopenhellissä on Metallica-lauteilla niin, ja myöskin Suicidal Tendencies, semmosia niin kuin isoja bändejä, niin katsotaan miltä Kopenhelli näyttää ja raportoidaan sitten sieltä paikan päältä, kun sinne jossain vaiheessa päästään, mutta eipä siinä oikeastaan mulla muuta, että palataan myöhemmässä vaiheessa astialle, kun päästään kohti Kööpenhaminaa. Köpikseen on päästy ja laukut on saatu käytyä haettua tuolta ja yllättävän nopeasti itse tuli laukku, kun se tuli toisena sinne Liljastolle, ettei mennyt tuossa laukkujen kanssa kauhean kauan. Ja tosiaan muutama tunti tässä pitäisi vielä kentällä odotella, tässä ollaan tosiaan kentällä pyörimässä, niin muutama tunti tässä pitäisi kentällä viettää aikaa ennen kuin tosiaan kaverit saapuvat tuolta toiselta lennolta ja sitten sen jälkeen mennäänkin hotellille, laittaa kamoja pois ja sitten suunnistetaan sen jälkeen festarialuetta kohti ja katsomaan, että minkälaisessa iskussa ne Metallicat ja Suicidal Tendencies ja muut on tänään. Kopenhella on tosiaan Tanskan suuri rockifestari ja siellä on 35 000 henkeä vissiin per päivä, että melkoisen isot kinkerit on luvassa tänä viikonloppuna tuolla Tanskanmaalla ja Köpiksessä ja tosiaan lähdetään seuraavaksi sitten kun kaverit on saapunut niin hotellille tsekkaamaan vähän hotellihuonetta ja sitten jatketaan matkaa festareita kohti. Pysykäähän matkassa niin kohta raportoidaan lisää. Täällä ollaan Köpiksessä Michael Dennerin levykaupan edessä ja käydäänpäs katselemassa hieman mitä levykaupan sisältä löytyy. Oh yeah, that's fine. Yeah. And his brother, Tom. Yeah, yeah. You said I need more compassion, I can forgive, I just can't forgive. You say, come show my temper, but I feel like shit. Saatiin vietettyä ja tosiaan keskiviikon pääesiintyjänä festareilla oli Metallica ja tosiaan Metallican keikka oli kokonaisuudessaan jälleen varsin vakuuttava, mutta jotenkin tällä kertaa itsellä ainakin jäi vähän bändistä sellainen fiilis, että oltiin vähän silleen niin kuin soittelemassa vaan keikkaa läpi ja jotenkin semmoinen
intohimo ehkä, mikä 2019 esimerkiksi jäähallissa oli niillä kahdella keikalla, niin se jotenkin puuttu sieltä. Et en tiedä, onko toi korona-aika ollut sit bändille muuten raskasta. Olihan siellä Jamesilla ainakin jotain ongelmia tuon alkoholin kanssa, että onko se vähän painaa siellä kupissa vieläkin, mutta jotenkin jäi vähän semmoinen fiilis, että aivan ei niin kuin Metallica ollut ihan parhaimmillaansa tuosta settilistasta sen verran, että settilistahan oli jälleen varsin hyvä ja laadukas ja pieniä ylläreitähän siellä koettiin. Muun muassa Enter Sandman, joka yleensä on setin viimeinen, niin tuli kolmantena jo settilistassa. Ja se on tietenkin aina Metallicalla ollut tosi hieno juttu, että tota settilistaa rukataan läpi uudestaan ja uudestaan. Ja niin kuin kaiken kaikkiaan niin ihan positiivinen vipa jäi keikasta, mutta jotenkin niin kuin hieman paistaa se, että Metallica ei ehkä ihan ole enää sillä tasolla, mitä se on niin kuin parhaimpina aikoina ollut. Ja luulen, että aika moni on kanssani siitä samaa mieltä. Tosiaan muita bändejä festareilla oli muun muassa Suicidal Tendencies, joka tuli käytyä katsomassa. Ja bändi veti kyllä erittäin niin kuin energisen keikan ja kaiken kaikkiaan. Siitä jäi erittäin hyvät vipat, että kyllähän se Mike Muir, kun se komentaa yleisöön, niin kyllähän se yleisö yleensä tottelee. Ja tuolla kun sitä jengiä oli tosiaan eilen semmoinen 35 000 henkeä, niin kyllähän se niin kuin on aika vakuuttavaa ja vaikuttavan näköistä se kaiken kaikkiaan se yleisön toiminta. Ja niin kuin kaiken kaikkiaan, mitä niin kuin ekana päivänä jäi fiilareita festareista, niin kaikki toimi aika hyvin ja ei oikeastaan jäänyt niin kuin mitään semmoista isompaa valittamista. Ainut mitä niin kuin ehkä on erilaista verrattuna vaikka Rockfestiin, joka on tavallaan tämän koko luokan iso festari, niin Rockfestissä nuo etäisyydet niin kuin festarialueen ja niin kuin lavojen välillä on optimaalisempia. Että täällä Tanskan maalla saa kävellä ensin festarialueelle varsin paljon. Tuli ehkä niinku semmoinen Porispere mieleen tuosta festarialueesta, että hienossa paikassa on alue, mutta sinne saa hetken matkaa kävellä erinäisten siltojen ylitteen, että tonne pääsee. Että se on tietenkin niinku oma hommansa. Ja tosiaan nuo etäisyydet muutenkin oli aika isoja, että siellä sai kyllä kävellä niin, että tänään jaloissa tuntuu. Kaiken kaikkiaan niin ekasta päivästä yhteenvetona niin erittäin onnistunut päivä. Ja tosiaan keli oli myöskin niinku erittäin jees, että semmoinen pilvinen keli ainakin omasta mielestä sopii parhaiten festareille, että en mä ainakaan itse nauti mistään 30 asteen helteestä niin, että hikoilee kuin pieni possu siellä festareilla sen festarin ajan, että mieluummin tommonen semi-ok viileä keli, niin se on ainakin omaan mieleen. Kunhan vettä ei tuu, niin se on tietenkin, vesi on se, joka sen fiiliksen latistaa, mutta onneksi sitä nyt ei tullut, ja niin kaiken kaikkiaan aivan hyvin meni niin kuin tuo päivä. Eli summa summarum, ensimmäinen päivä meni varsin mallikkaasti ja tänään tosiaan jatketaan toisen päivän merkeissä. Ja tänäänhän on tosiaan festareilla tarjolla muun muassa Kornia, Judas Priestiä ja Kissiä, joten innolla odotellaan, että mitäs kaikkea sieltä festareilta tulee tänään vastaan. Mutta lopetellaanpa tämä raportin päättö tähän näin ja palataan asiaan sitten huomisen osalta, kun saadaan huominen kunnolla käyntiin. Morjens!